On kaikki tää, ei sen enempää. Joo, näin juuri. Elikkä TikTokin Petra ja sitten ollaanko nyt sitten Jontte Valosaari. Näin. Ja sitten siellä on vielä bändi nimeltä TCT on olemassa ja tuota noin, niin mä annan tässä nyt mikrofonin tuolle Tonille sen tähden, että hän on näiden kanssa seukannut niin paljon ja hän tietää ja näin. Mutta tuota noin, muistatteko te viime vuonna, kun Heidi oli täällä? Muistetaan! Joo, kyllä. Oli, tänään on ilmeisesti luvassa vähän rokkaavampi Heidi kuin viime vuonna täällä lavalla akustisen kitaran säästyksellä. No niin, nythän meillä on siis tänään tulossa oikeesti hirveet bileet, mikä meininki bileet, neljästä eteenpäin liikuntahallilla. Osa on täällä jo valmiina näytillä, ketä meillä on tarjolla, mikä meininki bileissä. Kaikki tuntee kyllä tosiaan Petran, Vainelämää, TikTokia, Heidi Kyrö on vanha tuttu piikkiöläisille. Kova menoa tulossa, Jontte Valosaari, komea, nuori, salskia palomies tulee näyttää laulutaitojaan tänään. Komea setti on tulossa, ilman muuta, kattokaa ilmaa, aurinko paistaa, lippuja saadaan tuolta mikä meininki pisteestä pupi edestä, jos ei vie sitä lippua, niin hakemaan. Mitä mieltä aiheesta, Petra? Tulee kyllä ihan mahtavaa, suosittelen kaikille. Tulee hyvät bileet. Ja Heidi ei varmaan ole eri mieltä. En ole, ja mä voin tässä kehua, että järjestäjät on tehnyt ihan mieletöntä työtä. Siellä on todella, todella huippumiljöö odottaa nyt vaan juuri teitä. Tulkaa meidän kanssa viikkoon. Ja Jontte. Kaikki sanottava melkein siellä tulikin, mutta hei, meillä on tosi kunnia päättää sitten tää päivä. Teillä on älyttömän hieno keli, nauttikaa päivästä ja illalla nähdään.